saa mä olla sun hauva. Kieriä lattialla kuin hullu. Ja silti paijat paikoisin ollu. Hölmö ja ihan mahdoton. Moikka! Tervetuloa taas yhteen kahvihetkeen. Täällä taas kivasti, kasuaalisti keittiössä, niin jutellaan vähän, no, kasuaalisti. Mä tosin kerkäsin ottaa varas lähdön kahvijuonissa, joten mäpäs kaadan vähän lisää. Elikkäs näiden kahvihetkien idiksenä oli olla tämmösiä videoita, joilla jutellaan semmosista aiheista, jotka yleensä ei kuulu tälle kanavalle, tai jutellaan sillä lailla niin kuin vähän rennommin. Ja nyt tällä kertaa mä haluaisin jutella älystä ja tunneälystä ja siitä, että miten niin noi ihmiset tulkitsee mua. Mua nimittäin aina pikkasen yllättää se, että kun ihmiset vaikka tapaa mut ekaa kertaa, niin mitä he ajattelee? Tai, sori, mä en ole näköjään herännyt vielä. Niin, että kun mä tapaan ihmisiä, niin ne on aika usein niin kuin yllättyneitä siitä, että hei, että sä et ollutkaan yhtään sellainen ihminen kuin mä ajattelin. Tai että ihmiset niin kuin tekee musta semmosia johtopäätöksiä, jotka niin ei ole totta. Et mä esimerkiksi tapasin pari kuukautta sitten yhden sellaisen tyypin, kuka oli kattonut mun videoita ja lukenut mun blogia. Niin kun me tavattiin, niin siis mä olin kerennyt jutella hänen kanssa yli joku pari minuuttia, niin hän sanoi, että sä oot paljon lempeämpi kuin niin kun mitä sun videoista välittyy. Ja mun mielestä se oli aika yllättävä kommentti, koska niin kun, mä oon oikeasti tosi ekstrovertti ja mä oon niin kun oikeasti kiinnostunut ihmisistä ja ihmisten kokemuksista ja musta on niin kun kivaa tavata ihmisiä ja musta on kivaa olla ihmisten kanssa. Ja sitten taas mä juttelin nyt viime viikolla yhden mun kaverin kanssa, semmoisen kaverin, joka on seurannut aika paljon nyt kaikkea tätä niin kuin tämän hetken LGBT-keskustelua netissä, ja hän oli nähnyt niin kuin tosi paljon, miten niin kuin ihmiset niin viittasi muhun tai mun videoihin niin kaikkien uutisten kommenttiosioissa ja tällaisessa. Niin tämä kaveri sanoi, että ihmiset kokee usein, että mä oon pelottava. Ja hän sanoi, että miksi ihmiset kokee näin, on se, että he näkee näillä videoilla ainoastaan yhden puolen musta. Ja se puoli on mun rationaalinen puoli, koska siis mä osaan olla niin tosi kylmän rationaalinen ja kovakin, mutta se on vaan yksi puoli musta. Ja nyt tällä videolla mä haluan nyt keskustella tästä asiasta. Että se, että mä osaan olla tosi rationaalinen ja suorasanainen, niin se on vain yksi puoli musta. Koska vaikka mulla on tämmönen rationaalinen puoli, niin mä oon myös taidehomo. Ja mitä tää nyt tarkoittaa, niin se on sitä, että mulla on myös sellainen tosi herkkä puoli. Ja mua kiinnostaa myös sellaiset asiat, jotka ei perusluonteeltaan ole rationaalisia. Ja mä oon ollut nyt vähän huolissani siitä, että tää mun kanava ja mun blogi niin vetää puoleensa ehkä vähän vääränlaisia ihmisiä. Sellaisia ihmisiä, ketkä ajattelee, että mä oon samanlainen kuin he. Ja sitten taas vastaavasti mun kanava ehkä työntää pois sitten taas toisenlaisia ihmisiä, jotka ehkä olisi oikeanlaisia, niin kuin ainakin mulle. Niin kun mä nyt oon tämmönen, että mä nyt oon ollut niin kuin tosi kiinnostunut tutustumaan katsojiin ja tapaamaankin heitä, niin mulla on vähän ollut semmoinen niin kuin pelko perseessä, että niin kuin mä niin kuin vedän puoleeni nyt vääränlaisia ihmisiä. Ja mä haluan sen takia nyt tuoda esiin myös mun muita puolia kuin tätä rationaalista puolta.
Ja nyt, että keitä nämä on nämä tämmöiset ihmiset, keitä mä luulen, että mä vedän puoleeni, niin ne on tämmöisiä, keitä mä sanon mutteripäiksi. Ja siis mä tarkoitan sillä semmoisia ihmisiä, keiden aivot on kuin semmoinen niin kuin koneisto, joka raksuttaa. Eli siis he on semmoisia tosi rationaalisia ihmisiä, siis semmoisia, ketkä korostaa elämässään ja ajattelussaan niin kuin kylmän järjen ja niin kuin empiirisesti todennettavien faktojen merkitystä ja tärkeyttä. Ja he vastaavasti joko vähättelee tai jopa sivuuttaa kaikki muut kuin rationaaliset asiat, esimerkiksi tunteet. Ja mä oon itse entinen mutteripää, ja mä oon joutunut aiemmin elämässäni, siis silloin kun mä olin nuorempi, niin mä oon joutunut tosi paljon ongelmiin sen takia, että mä olin liian rationaalinen. Ja mä niinku sivuutin monet ei-rationaaliset asiat, joiden mä myöhemmin tajusin olevan yhtä tärkeitä tai jopa tärkeämpiä kuin rationaaliset asiat. Ja nyt mä haluun tällä hetkellä elämässä ja tulevaisuudessa niin pysy pikkasen niin kuin kauempana näistä tämmöisistä mutteripäistä. Mutta siis mä en tarkoita tällä myöskään sitä, että nyt mä olisin hypännyt johonkin toiseen ääripäähän, eli johonkin tunteissa vellomiseen. Ja se on siis toinen ääripää. Ja mä en pidä ääripäistä. Mä en pidä ekstremeistä asioista. Ja siis äärimmäinen rationaalisuuden korostaminen on ääripää. Ja vastaavasti taas semmoinen, missä niin kun sivuutetaan rationaalisuus kokonaan, niin on taas toinen ääripää. Ja mun mielestä molemmat ääripäät on ihan yhtä rasittavia, mutta eri tavalla. Ja mä oon niin kun omassa elämässäni semmoinen, että mä jatkuvasti haen balanssia asioiden välille. Että mikä on niin kun se balanssi erilaisten asioiden välillä, mikä on kultainen keskitie erilaisten asioiden välillä. Et ihmiselämä on sellainen, että me tarvitaan kaiken näköisiä puolia. Siis rationaalisuutta, ei-rationaalisuutta, tunteita, faktoja, järkeilyä, mutta me tarvitaan myös niin kun, ei-rationaalisia asioita, niin kuin kauneutta tai estetiikkaa tai ja joskus tarvitaan tunneälyä ja niin kuin empaattisuutta, tunteellisuutta, mutta kaikki asiat, kun ne menee äärimmäisyyteen elämässä, niin silloin niistä tulee negatiivisia ja ne kääntyy itseään vastaan. Eli niin kun, viisautta ja elämän kokemusta on semmoinen, kun sä tiedät, että milloin sun pitää olla minkäkinlainen ja missä määrin. Ja että niin kun eri tilanteet ja eri asiat vaatii vähän erilaista lähestymistapaa. Että se, että niin kun elämässä ei voida kaikkia asioita lähestyä samalla tavalla tai samassa määrin. Ja mä ymmärrän, että missä, että niin kun miksi musta on helppo tehdä nyt semmoinen johtopäätös, että mä olisin jotenkin niin kun ylirationaalinen, ehkä ilkeäkin ihminen tai riitaisa ihminen. Koska mun jutut, mistä mä puhun nyt täällä netissä, on loppupeleissä tosi yksipuolisia. Eli siis mä oon keskittynyt vain tyyliin yhteen asiaan. Mutta mä oon kokonaisuus, että mun ajattelu koostuu hyvin monista erilaisista palasista ja osa-alueista, ja mun elämässä on paljon asioita, mitä mä teen, tai mitkä mulle on tärkeitä, mutta mä en puhu niistä täällä, koska tää on tämmönen niin kun, että mä oon niin kun keskittynyt tiettyyn alueeseen, ja mä oon keskittynyt lähestymään sitä tietyllä tavalla. Esimerkiksi mä kirjoitan välillä ihan täysin tahallani niin provokatiivisesti. Mä teen sen tahallani, se on niin kun tyylikeino, se on tehokeino. Mutta se ei tarkoita, että mä olisin mun arkielämässä sellainen koko ajan, koska mä en ole. Ja jos mä kritisoinkin jotakin asiaa, niin todella, niin kuin, mikä se sana on, siis rajustikin, että vaikka mä kritisoisin jotakin asiaa tosi rajusti, niin se ei tarkoita, että mä kritisoisin ihmisiä tosi rajusti. Ja nämä niin kuin ihmisten ja asioiden kritisoiminen on kaksi eri asiaa. Ja vaikka mä nyt olisin sitä mieltä, että joku ihminen on jossakin asiassa ihan täysi idiootti, niin se ei tarkoita, että se ihminen kokonaisuutena olisi idiootti. Hänellä on ehkä niin kuin yksi alue
elämässä tai pari aluetta, jossa hänen pitäisi parantaa niin kuin ajatteluaan tai toimintaansa, mutta se ei tarkoita, että se ihminen kokonaisuutena olisi ihan täys paska. Ja vaikka mun mielestä niin kuin ihminen tai joku ihminen olisikin ihan pelle, niin se ei tarkoita sitä, että arkielämässä mä tulisin sanoa se hänelle. Koska siis varsinkin jos on kyse tuntemattomista tai puolitutuista ihmisistä, niin kuin mun ei niin kuin tarvitse tulla sanomaan ihmisille jossain niin kuin sosiaalisissa tilanteissa, että vittu sä oot muuten pelle. En mä tee niin, koska on olemassa sellainen asia kuin käytöstavat. Ja mä oon sanonut monta kertaa, että mä oon traditionalisti ja mä oon kansallismielinen konservatiivi. Eli siis tää tarkoittaa sitä, että mä arvostan perinteisiä arvoja. Ja yksi suuri perinteinen arvo on käytöstavat. Ja mä arvostan käytöstapoja nimenomaan semmosessa tosi perinteisessä mielessä. Ja on joitakin semmosia elämän arvoja, joihin mä ihan oikeasti uskon. Ja mä uskon nimenomaan semmoisiin arvoihin, jotka on perinteisiä, ja niistä yksi on käytöstavat. Ja se, että mitä käytöstapoja mä nyt arvostan, niin nimenomaan niin mä arvostan käytöstapoja semmoisessa hyvin perinteisessä mielessä. Ja mä niin kun pyrin vaalimaan mun elämässä näitä käytöstapoja. Ja mä en aina onnistu siinä, tai en onnistu siinä niin hyvin kuin mä haluaisin, mutta että se on kuitenkin mun elämässä niin kuin semmoinen arvo, jota kohti mä pyrin kulkemaan. Mä niin kuin pyrin tulemaan paremmaksi tässä asiassa, vaikka mä en aina olekaan siinä täydellinen. Ja nyt vielä tästä balanssista, niin on olemassa tämmöinen tyyneysrukous, josta mä tykkään ihan hirveän paljon. Ja se menee näin. Jumala, suo minulle tyyneyttä hyväksyä asiat, joita en voi muuttaa. Rohkeutta muuttaa, minkä voin. Ja viisautta erottaa nämä toisistaan. Ja nimenomaan niin kuin elämän kokemusta ja viisautta on se, että sä osaat erottaa, että missä asioissa sun pitää olla. Oho, kahvi meni pois päältä. Niin siis viisautta on niin kuin erottaa nyt ne asiat ja tilanteet, että joissa sun pitää olla järkevä ja joissa sun pitää olla niin kuin sensitiivinen. Ja nyt mä mainitsin tuossa alussa, että mä koitan välttää tämmöisiä mutteripäitä. Ja mä niin kuin haluaisin henkilökohtaisesti mun elämään enemmän semmoisia ihmisiä, ketkä on enemmän sensitiivisiä. Ketkä siis enemmän painottaa elämässään niin kuin kokemuksia tai ihmisten kokemusmaailmaa ja tällaista. Ja ketkä on niin kuin empaattisia ja semmoisia niin kuin vastaanottavaisia muiden ihmisten tuntemuksille ja tämmöisille. Ja tämä on niin kuin sitä, mitä mä itsekin olen yrittänyt olla ja nimenomaan myös itseäni kohtaan. Et siis, mitä mä nyt haen tässä, niin semmoista tiettyä armollisuutta ja myös itseään kohtaan. Ja tämä on niin kuin semmoinen asia, jonka mä oon itse joutunut vähän myöhemmällä iällä niin kuin erikseen opettelemaan, koska niin kuin mä sanoin, että mä oon entinen mutteripää. Ja mä jouduin sen asian kanssa niin pahoihin ongelmiin, paitsi itseni kanssa, niin myös muiden ihmisten kanssa, koska mä en osannut niin kuin kuunnella intuitiota. Ja nyt tämä intuitio on oikeastaan semmoinen asia, jos mä voisin tehdä kokonaan oman videon ja kertoa, että mitä ne ongelmat nyt oikeastaan oli, mihin mä jouduin, mutta mä nyt en mene tässä siihen asiaan nyt tässä sen syvällisemmin. Ja nyt, että miksi mä nyt haluaisin olla enemmän tekemisissä tällaisten sensitiivisten ihmisten kanssa, on se, että koska mun elämässä mulle on todella tärkeitä monet sellaiset asiat, jotka eivät ole rationaalisia. Ja mä nyt sanoin siis tuossa alussa, että paitsi että mä olen myös rationaalinen, niin on myös asioita, joissa mä en ole rationaalinen. Ja mä uskon siihen, että, tai mä niin kuin ajattelen usein niin, että paitsi että me niin kuin tarvitaan ehdottomasti myös niin kuin tiedettä ja faktoja ja tällaista, niin elämä on monimutkaista ja elämässä on myös sellaisia asioita, jotka on mysteereitä. Että elämässä on myös sellaisia asioita, joita ei voi analysoida niin kuin rationaalisesti ja joita ei tarviikaan analysoida. Että niin kuin jotkut asiat vaan on.
ja että se on ok, ja että niin kuin kaikkea ei voikaan ymmärtää, ja että sekin on ok. Et mun mielestä tämä ehkä on ehkä semmoinen nykyajan ongelma monessa mielessä, semmoinen, että tämä on jotenkin tämmöinen tieteen aikakausi, jolloin me niin kuin kulttuurillisesti jo niin kuin ylikorostetaan järkeä ja rationaalisuutta ja tiedettä ja empiirisyyttä. Että tämä on niin kuin tämmöinen aikakausi, missä niin kuin kaikesta koitetaan riisua semmoinen mystiikka ja kaikki niin kuin revitään vaan osiin. Ja, niin kuin, ja sitten ihmisten ajattelu on jotenkin tullut semmoinen, että niin kuin kaikkea kuuluisi analysoida. Ja ihmiset pyrkiikin niin kuin ylianalysoimaan kaikkea, niin kuin yli ymmärtämään kaikkea. Ja sitten tämä ehkä saa ihmiset vähän sillai sekaisinkin, koska silloin jos he tulee semmoisen tilanteen eteen, että joku asia on vaikea ja sitä ei ehkä oikein voi ymmärtää, niin sitten niin kuin he kokee, että jossain on jotain vikaa. Ja sitten että niin kuin ihmiset ei niin kuin jotenkin kykene antautumaan asioille sillä lailla, että niin kuin, tämä nyt on ehkä vähän epämääräisesti sanottu, mutta mä nyt en viitti lähteä tässä niin kuin liian pitkälti selittämään, koska tämä on aika laaja aihe, että tästä voisi melkein kirjoittaa kirjan. Niin tässä siis kulttuurisessa mielessä, että millainen tämä nykyaika on. Niin että ihmiset ei jotenkin osaa sillai, niin kuin alistua asioille, että niin kuin nyt vaan on näin. Ja että sen sijaan, että me nyt niin kuin ylianalysoidaan asioita ja niin kuin pyritään vähän niin kuin, että niin kuin kuljetaan koko ajan sellaista, tai että meillä päämääränä koko ajan on ratkaista joku ongelma, niin sen sijaan, että me pyrittäisiin jatkuvasti ratkaisemaan nyt joku asia, niin me vaan alistuttaisiin siihen, että nyt on näin ja nyt me diilataan tämän asian kanssa. Sen sijaan, että me nyt koitetaan löytää keinoja ratkaista joku asia, niin sen sijaan me vaan alistuttaisiin siihen, että nyt näin on ja että se on ok. Että asiat on epätäydellisiä. Mä puhuin mun aiemmalla videolla siitä, että miten niin kuin elämässä semmoinen epätäydellisyys on kaunista. Semmoinen epätäydellisyys elämässä on niin kuin mun mielestä jollakin tapaa. Tai semmoinen elämän rikkinäisyys, että miten mikään ei ole koskaan täydellistä. Niin mun mielestä siinä on jotain hirveätä kauneutta. Siis, no, hirveätä kauneutta ehkä vähän huonosti sanottu. Mutta siis mä tarkoitin, että siis siinä on jotakin semmoista niin kuin syvää kauneutta. Ja semmoisessa niin kuin antautumisessa ja niin kuin alistumisessa on myös kauneutta, mutta taas edelleen tarvitaan sitä viisautta erottaa nyt niin kuin tilanteita ja asioita toisistaan, koska kaikelle ei voida aina alistua, kaikelle ei pidä alistua. Et on asioita, jotka niin kuin, et me ei voida vaan antaa niiden olla, kun taas joidenkin asioiden meidän kannattaa tai pitää antaa olla. Mutta miten me erotetaan nämä toisistaan, niin tämä on nyt se balanssi ja se kultainen keskitie. Niin, ja mä nyt jäin rönsyilin taas, niin mä siis lähdin puhumaan siitä, että mitä asioita mun elämässä on sellaisia, jotka ei ole rationaalisia, mutta jotka on mulle tosi tärkeitä. No siis mä oon koko ikäni ollut hirveän kiinnostunut mystiikasta. Ja mä oon edelleen erittäin kiinnostunut mystiikasta, että porukka aina niin kuin hirveästi kyselee multa, että onko mä uskovainen ja onko mä nyt, niin kuin, onko mä nyt detransitioitunut sen takia, koska mä oon tullut uskoon. Ja nettikeskusteluissa kaveri näytti mulle sellaisen nettikeskustelun, missä jotkut oli sanonut, että niin kuin tää ihminen, siis minä, ei nyt vaan niin kuin pysty hänen äärikonservatiivisen maailmankuvansa vuoksi hyväksymään hänen transsukupuolisuuttaan. Tää on niin kuin niin hullu tulkinta, jotenkin niin kuin, siis ihan ihmeellinen tulkinta niin kuin siitä, että mitä mä oon. Niin, siis mä oon sanonut, että mä en ole uskovainen sanan varsinaisessa merkityksessä, vaan mulle tärkeetä on niin kuin semmoinen mystiikka. Ja mä en osaa selittää, että miksi. Mä en osaa selittää, että miksi tietynlaiset asiat vetää mua puoleensa ihan hirveän paljon. Et mä oon siis kiinnostunut mystiikasta, meditaatiosta, estetiikasta, kaikesta niin kuin, no siis niin kuin mä sanoin, mä oon taidehomo, että siis mä fiilistelen asioita. Ja mä haluan hakeutua tiettyjen asioiden äärelle, koska ne aiheuttaa musta rauhaa ja semmoista niin kuin hyvän olon tunnetta. Ja mä en osaa selittää, että miksi. Ja mä päätin yhdessä kohtaa, että mua ei kiinnosta. Siis mä tajusin yhdessä kohtaa, että mua ei kiinnosta selittää, että miksi näin on.
mä haluan tehdä jotakin asiaa, koska mä haluan tehdä jotakin asiaa. Esimerkiksi yksi asia on se, siis yksi näistä asioista on se, että mä haluan mennä kirkkoon. Että kaikki aina ihmettelee, että miksi sä koko ajan käyt kirkossa. Mä käyn kirkossa, koska mä haluan käydä kirkossa. Mulla niin kuin ei ole mitään muuta syytä sille. Et mä olin viime viikolla Turussa ja mä kävin 3 päivänä putkeen ehtoollisella. Tosin niistä yksi oli katolisessa kirkossa ja katolisessa kirkossa mä en voi vastaanottaa ehtoollista, koska säännöt, mutta no. Mutta kävin siellä kuitenkin ja siis mä voin mennä tietyissä kirkoissa, niin mä voin mennä niin kuin ehtoolliselle sillä lailla, että pappi siunaa mut. Mutta mä en voi niin kuin vastaanottaa sitä ehtoollista. Ja yksi asia, johon mä kans koen ihan hirvittävän suurta vetoa, on siunaaminen. Mä rakastan siunaamista. Mä tykkään siitä, miten niin kuin kirkoissa niin kuin pappi voi siunata sut. Ja mä myös tykkään siitä, että miten niin kuin mun omassa elämässäkin mä voin siunata asioita. Et esimerkiksi ortodokseilla on semmosia niin kuin joka päivän pikku arkisiunauksia. Esimerkiksi yksi on tämmönen niin kuin kahvihetken siunaus. Ja mun mielestä se oli hirveän hauskaa, että mä voin niin kuin siunata mun oman kahvin. Et nyt mä en taas muista sitä rukousta ulkoa, koska mulla oli yhdessä kohtaa semmoinen pitkä kausi, kun mun oli niin kuin vaikea hakeutua tiettyjen uskonnollisten juttujen äärelle, koska haavat, joita mulla tapahtui yhden kirkkokunnan kanssa viime vuonna, niin nyt mä oon unohtanut, että mikä se kahvisiunaus on. Muutama voisin nyt tässä hetkessä lukea sen teille, mutta kun mä en muista sitä. Mä niinku tykkään tämmöisistä niinku pikkumeditaatioista sillain niinku arkielämässä. Ja mulle niinku tämmöinen kahvihetkien siunaus tai tämmöinen ehtoollisella käynti tai kirkoskäynti on niinku semmoista jokapäiväistä pientä meditaatiota. Ja koska mä olen kansallismielinen konservatiivi, niin sen sijaan, että mä nyt hakeutuisin tyyliin jonkun itämaisen meditaation äärelle, että mun mielestä se on myös joku niin kuin nykyajan tämmöinen asia, että koska niin kuin kristinusko on hirveästi heikentynyt ja kristinusko on kauheasti parjattu, niin ihmiset hakee tämmöistä niin kuin meditaatiota ja uskonnollisuutta, siis tämmöistä ei-tunnustuksellista uskonnollisuutta, koska siis uskonnollisuutta on olemassa hyvin paljon erilaista, niin ihmiset hakee tällaista nyt niin kuin idän uskonnoista, esimerkiksi buddhalaisuudesta tai joogasta tai tällaisesta, mutta siis tämmöistä vastaavaa niin kuin jokapäiväistä meditaatiota on olemassa myös kristinuskossa, mutta ihmiset ei niin kuin taju sitä, koska se on niin heikentynyt täällä niin kuin länsimaissa, niin mä haluan niin kuin hakeutua nyt nimenomaan niin kuin tämmöisen niin kuin länsimaisen, siis mun omasta kulttuurista kumpuavan meditaation äärelle. Ja mun kulttuurin uskonto on kristinusko. Et se syy, miksi mulla on näin iso ristikaulassa, ei ole se, että mä olisin nyt niin kuin tunnustuksellinen kristitty, vaan se, että mä olen traditionalisti. Eli mä koen semmoisessa globaalissa mielessä todella syvää koen semmoista niin kuin erittäin syvää yhteenkuuluvuutta länsimaiseen kulttuuriin ja länsimaiseen kulttuuriperintöön. Ja länsimaisuuden uskonto on kristinusko. Ja mä koen, että semmoisessa globaalissa mielessä mun uskonto on kristinusko. Ja nyt se, että niin kuin missä kontekstissa mä nyt sanon, että mun uskonto on kristinusko, on nimenomaan globaalissa, kun siis mä oon kiertänyt maapallon ympäri. Mä matkustelin yhdessä kohtaa niin maailmalla yli vuoden putkeen. Mun taideblogissa on siitä kirjoitus ja mä linkkaan sen nyt tuohon alle. Ja myöskin mun blogissa Musta Orkidea niin on jonkin verran tästä kirjoituksia, mutta ne on sillain niin kuin ripoteltu hajanaisesti. Et mä en koskaan ole kirjoittanut kauhean niin kuin yksityiskohtaisesti tästä mun matkasta. Mutta joka tapauksessa siis mä matkustelin kuukausia putkeen maailmalla. Ja mä oon käynyt niin kuin Aasiassa ja sit mä olin myös Ausseissa ja Havajilla ja USAssa. Ja mä tapasin täällä maailmalla todella, todella paljon ihmisiä eri kulttuureista ja eri uskonnoista. Ja mä olin kansallismielinen jo ennen kuin mä menin tonne, mutta musta tuli entistä enemmän kansallismielinen tuolla maailmalla. Ja niin kun mä haen semmoista niin kun, yhteenkuuluvuutta mun juuriin, että missä mun juuret on. Ja mun juuret on se, että mä olen suomalainen, mä olen länsimaalainen, mä olen kristitty. Ja nämä on semmoisia juttuja, mitä on tosi vaikea selittää
semmoisille tyypeille, ketkä ei ole kovin syvällisesti tutustunut vieraisiin kulttuureihin. Että niin kun mulle on tullut niin kun nimenomaan ulkomaalaisten kautta niin erittäin vahvasti selväksi se, että miten hirvittävän eri tavalla niin vieraista kulttuureista olevat ihmiset ihan oikeasti ajattelee. Ja silloin kun mä olin nuorempi, niin mä seurustelin 4 vuotta vietnamilaisen kanssa. Ja hänen uskonto oli buddhalaisuus. Siis vaikka hän ei ollut tunnustuksellinen buddhalainen, eli siis niin kuin uskovainen buddhalainen, niin hän oli kotoisin siis buddhalaisesta kulttuuripiiristä, ja se näkyi hänen niin kuin toiminnassa ja ajattelutavassa todella voimakkaasti. Ja sen jälkeen sitten, kun siis mä erosin tästä ihmisestä ja aloin seurustella suomalaisen kanssa, niin se ero, kun mä olin yhdessä sellaisen tyypin kanssa, kuka on samasta kulttuurista kuin minä, niin näillä asioilla on väliä. Ja myöskin kun mä olin Aasiassa monta kuukautta putkeen, niin mä asuin esimerkiksi yhdessä kohtaa thaimaalaisen perheen luona. Ja nämä oli uskovaisia buddhalaisia. Siis semmoisia buddhalaisia, ketkä oikeasti usko niihin niin kuin buddhalaisuuden asioihin. Ja he kertoi mulle aika niin kuin paljon, että miten he uskoo ja mitä he ajattelee. Ja mä kävin monta kertaa niin buddhalaisessa temppelissä näissä niin kuin heidän näissä niin kuin juhlissa ja tämmöisissä. Ja mä luin tohon aikaan myös tosi paljon niin kuin buddhalaisuudesta niin kuin tekstejä, siis että mitä buddhalaisuus on. Ja silloin mulle tuli todella selvästi, siis mulle tuli hyvin selväksi se, että länsimaalaisten käsitys buddhalaisuudesta on monin paikoin todella väärä. Että ihmiset, ketkä on kotoisin toisista kulttuuripiireistä kuin me, eli siis me länsimaalaiset, niin heidän koko maailmankuva on semmoisella tosi syvällä tasolla todella erilainen. Niin tässä kontekstissa mä koen hyvin voimakkaasti, että mä oon kristitty. Ja mun mielestä se on niin hauskaa, että kun ihmiset joskus kysyy multa, että oletko sä kristitty, niin ne tarkoittaa sillä, että oletko sä tunnustuksellinen uskovainen. Ja mä henkilökohtaisesti koen, että olenko minä kristitty, niin tarkoittaa nyt sitä siinä tässä äskeisessä kontekstissa, että olenko mä kristitty. Ja tässä kontekstissa mä oon ehdottomasti kristitty. Ja siksi mulla on risti. Koska mä olen länsimaalainen. Ja mä koen todella syvää yhteyttä länsimaalaiseen kulttuuriperintöön ja kulttuuriin. Ja nyt, mitä tulee nyt tähän niin kuin mystiikkaan ja tämmöiseen niin kuin lisää, niin mä oon kiinnostunut keskiaikaisesta maailmankuvasta, siis keskiaikaisuudesta, koska siis keskiajalla niin kuin uskonto oli vielä elävää kulttuuria, siis hyvin monessa mielessä. Esimerkiksi tiesittekö sitä, että niin kuin keskiajalla oli paastopäiviä niin kuin joka viikko? Ja ne nimenomaan tuli niin kuin uskonnosta, että siis keskiajalla uskonnollisuus ei ollut pelkästään semmoista niin kuin raamatulla päähän paukuttamista, miten ihmiset nyt usein haluaa sen niin kuin redusoida tämmöiseen, mutta oikeasti siis uskonnollisuus on myös paljon muutakin kuin raamatulla päähän paukuttamista, ja siis se on myös tämmöistä meditaatiota. Se on myös niin kuin tapoja ja tämmöistä tiettyä niin kuin hyväksymistä ja alistumista myös semmoisessa hyvässä mielessä. Ja nyt tämä on taas semmoinen aihe, josta niin kuin mun pitäisi tehdä kokonaan oma video, jotta te ymmärtäisitte, mitä mä täällä tarkoitan. Mutta siis keskiajalla jotenkin siihen heidän koko maailmankuvaan kuului myös semmoinen ajattelu, että jotkut asiat elämässä on mysteereitä, joita ei voikaan selittää. Ja että se on ok. Ja tämä on semmoinen ajattelutapa, josta mä oon kiinnostunut. Ja mä oon aiemmin sanonut myös, että mä oon kiinnostunut hyve-etiikasta. Eli siis hyve-etiikka on semmoista, jossa mietitään, että mikä on minkäkin asian hyve. Ja mikä on missäkin asiassa semmoista, että mitä kohti meidän pitäisi niin kun, suuntautua. Että se ei ole semmoista, niin kun, semmoista etiikkaa, jossa me mietittäisi nyt semmoista jotain absoluuttista hyvää tai pahaa. Vaan, että siinä niin kun, hyvä tai paha tai niin kun, oikea tai väärä riippuu vähän tilanteesta, mutta se ei ole relativistista kuitenkaan samaan aikaan. Eli niin kuin, että se on vähän erilaista. Mä nyt en taas tässä rupea selittää, koska tämä on taas tosi laaja aihe. Mutta että niin kuin tämä on nyt semmoista, mistä niin kuin mä oon myöskin kiinnostunut. Vaikka totta kai siis niin kuin mä olen myös rationaalinen, mutta toisissa asioissa mä en sitten ole. Ja nyt sitten se mun niin kuin, päämäärä on löytää niin kuin se balanssi näiden asioiden välille. Ja vaikka
mua kiinnostaa myös hirveän paljon logiikka. Siis tyylin koko filosofiassa niin kun, osa-alue, mikä kiinnostaa mua kaikista eniten, on logiikka. Ja nimenomaan niin kun logiikkavirheet ja tämmöiset. Ja just joku tieteen filosofia ja kaikki tällaiset. Niin tota... apua, nyt katos punainen lanka. Joo, tämmöistä tai vähän on. Siis mä oon kans ihan jäätävä semmonen niin kun... tahma aivo aina välillä. Mutta no, no joo, koska siis nämä on semmoisia videoita, joita mä en ole mitenkään niin kuin miettinyt etukäteen, vaan mä vaan niin kuin rupean hölistä. Niin tota, joo. Ja toinen osa-alue, mikä mua kiinnostaa, tai siis semmoinen niin kuin tapa katsannoida asioita, on niin kuin, tieteen, filosofian ja teologian semmoinen yhteys. Että missä määrin niin kuin empiirinen tiede, sitten niin kuin filosofia, eli tämmöinen niin kuin pohdiskelu ja tämmöinen, ja sitten teologia, missä määrin ne niin kuin nivoutuu yhteen semmoiseksi hyvin toimivaksi niin kuin kokonaisuudeksi. Ja tämä on niin kuin toinen semmoinen niin kuin, juttu, mikä mua kiinnostaa. Ja siis nimenomaan, ja sitten totta kai tähän aina liittyy niin kuin estetiikka, että et niin kuin, koska mä oon taidehomo ja fiilistelijä, niin mua kiinnostaa hirveän paljon niin kuin kauneus ja niin kuin, että miten asiat tehdään niin kuin esteettisesti. Niin sen takia mä oon esimerkiksi aina pukeutunut tietyllä tapaa. Mulle niin kuin pukeutuminen on hirveän tärkeää, sisustaminen ja kaikki tällaiset on hirveän tärkeitä, koska estetiikka. Mutta sitten taas samaan aikaan mä oon kiinnostunut asketismista. Eli niin kuin miten asiat tehdään niin kuin esteettisesti, mutta ilman, että ne menee niin kuin ihan hirveän överiksi. Ja niin kuin tää taas on tätä mun juttua. Et no siis, no mutta tämän videon idis oli nyt se, että niin kuin mä halusin tuoda esille... lyhyesti, tai no tämä video on nyt kestänyt jo 100 vuotta, mutta niin kuin, että siis mussa on myös muita puolia kuin tämä tämmöinen kylmän rationaalinen. Ja siis, että mun luonteessa on myös muita puolia kuin tämmöinen provokatiivinen ja ehkä vähän aggressiivinenkin puoli, että se on tyylikeino, jota mä käytän ihan tahallani. Ja että mä en oo kaikissa asioissa sellainen. Ja vaikka mä olisin asioita kohtaan sellainen, niin mä en ole sellainen välttämättä ihmisiä kohtaan. Tai no mä olen, jos mun tarvitsee olla. Mä oon kova ja mä oon aggressiivinen, jos mun tarvitsee olla. Et mä pyrin olemaan sellainen, että mä siis pyrin harmoniaan. Se sana, mitä mä nyt oon hakenut tässä koko tämän videon ajan, on harmonia. Siis harmonia asioiden välillä. Harmonia ihmisten välillä ja harmonia niin kuin yhteiskunnassa. Että niin kuin mä pyrin, että miten mä voin olla harmoniassa yhteiskunnan kanssa, muiden ihmisten kanssa, ajatusten kanssa, että vaikka me oltaisiin jostain asioista eri mieltä, niin voidaanko me silti tulla toimeen. Mä pyrin semmoiseen, tai niin kuin, we can agree to disagree niin kuin ajatteluun. Mun mielestä se on niin kuin hieno. Ja että niin kuin kaikenlaisten ihmisten kanssa voi tulla toimeen tai yrittää ainakin, mutta että se on sitten totta kai semmoinen niin kuin two way, että se myös sen toisen pitää haluta tulla mun kanssa toimeen. Ja jos mun tarvii puolustaa itseäni tai muita ihmisiä, niin mä oon kyllä tosi valmis tekemään sen. Mutta että koska mun tarvii ja koska mun ei tarvii, niin sekin on nyt sitten taas tätä niin kuin balanssia. No. Mutta ehkä mä nyt jatkan tässä muiden asioiden tekemistä, mutta kippis. Niin ja hei, kattokaa mitä mä ostin tuolta keskiaikaisilta markkinoilta, kun mä olin Turussa. Siellä sattui just olemaan Turun keskiaikaiset markkinat samaan aikaan. Tää ei ole kukkopilli, vaan tää on okarina. Ja mä nyt en osaa vielä soittaa tätä, että mä ostin tähän ihan ohjekirjaa, miten tätä soitetaan. Ja... se, että tätä voi soittaa ihan niinku huilua, että se myyjä, kuka myi näitä, niin se osasi soittaa tätä niinku tosi hyvin, että tässä on tosi nätti ääni, että mä nyt vaan en vielä saa aikaiseksi kuin tuollaista rumaa piipitystä, mutta no, tässäpä projektia, että miten opetella soittaa tätä. Mutta joo, hyvää päivän jatkoa kaikille. On sun koira kaveri, ja bailan sun...